Eli siis sinulla on mahdollista voittaa 100 euroa ja tässä on ohje. Sun pitää tilata mun YouTube-kanava, seuraa mua Instagramissa olavi.pelailee ja kommentoi jokaisen joulukalenterin 2020 luukkuun aina vähintään sun Instagram-nimesi. No niin, moi, se on olavi.pelailee. Täällä moi ja tervetuloa luukku 14 piti katsoa kello. Kello on päivämäärä. Ja tänään on testissä, kuten varmaan näitte, niin kyllä. Juhannus Simo. Kyllä. Elikkä Wingers of Juhannus Simo. Ja alkoholin juoma. Ja lähdetään katsomaan, että miten se oikein maistuu. Odotas. Noin. Sitten kaajetaan. Ja hieno näköinen tämmönen lasipurkki. Ja pullo. Ja maitetaan. Mille tämä maistuu? Yllättävän hyvä, semmoinen tosi raikas. Raikas alkoholi. Ehkä joku on pieni semmoinen omenainen maku, ehkä ihan laimea semmoinen omenainen maku. Tosi semmoinen raikas ja näin poispäin. Mutta annetaan arvostelu, eli pullolle annan. Ihan hieno, sillä on tuollainen sarjakuva takana. Voitte lukea sen, jos haluatte. Pysäyttäkää vaikka vielä, jos haluatte lukea. Siinä on ihan hieno. Muutenkin ihan hieno. Ihan hieno näköinen pullo. Annetaan pullolle 3/5. Väli kyllä muistuttaa Simoa. Annetaan vaikka 3/5 ja maku. Nyt tuo Sima tuli mieleen, että tää saattaa ehkä maistua vähän Simallekin. Joo, kyllä tässä ehkä semmonen Siman ja alkoholin maku ehkä. Joo, mutta molemmaa annan varmaan 4/5. Kyllä, 4/5 ja joo. Tosiaan, eikä mua oikein sen kummempaa, että tykkää videoa ja tilaa kanavaa, jos et ole vielä tehnyt ja se on mun puolesta. Moi moi, huomiseen! Let me down.